No niin, nyt pitää opetella taas puhumaan suomea ja mä löysin tuossa semmoisen, olisiko ollut opetushallinnon tämmöisen listan, missä on 104 erilaista tunnetta. Ja mä ajattelin niitä alkaa huomisesta lähtien sitten käymään läpi ja lähinnä sillä, että yritän miettiä, että missä vaiheessa, kun luultavasti olen kyseisen tunteen jossakin vaiheessa elämääni tuntenut, niin vähän yrittää muistella, että mikä se tilanne on ollut ja milloin semmoinen olisi voinut tapahtua. Niin semmoista ajattelin. Itseäni tässä kohtaa voi sen verran kehaistaa, että näytti onnistuva se helmikuun englannin kielen haaste kohtuullisesti. Että kaiken näköistä niinku diipadaapaa tuli puuttua, mut puhuinpahan englantia ainakin. Yritetään tottua taas tähän suomen kieleen sitten. Mut tunteista lähdetään huomenna.